kauhean hyvän näköinen ja erinomainen reaktio torjunta Jere Koposelta. Koposelta on kyllä kerta kaikkiaan loistava. Ja tässä käyn rakkia! Ai miten mahtava torjunta Jere Koponen! Koponen torjuu. Tämä laukaus lähtee Riku Riskiltä, mutta parempi on vielä Jere Koposen torjuu. Ja sinne se menee. Hyvin on Koponen tuossa tilanteessa mukana. Kyllä sen taivo vetää ja Koponen torjuu. Kun Koponen jälleen tulee sieltä ja on pampa tyylikäs. Yeah.
Kalevaaran jalkaa nuolen ja siitä irtoaa sitten Alvylmäki. Ja ykkösijoitus Koponen saada kättää välin. Todella tyylikäs vastaantulo Jere Koposelta.